Tervetuloa tälle kanavalle, missä me ylistämme Jesua Kristusina. Toivon tässä kanavassa, että ajattelette tämän maallisen olemassaolon ulkopuolella ja mietitte Jumalan henkisiä ja ikuisia asioita. Toivon, että jatkat tätä matkaa, jonka Jumalan Pyhä Henki on sinussa aloittanut jatkaaksesi Jumalan etsimistä ja tuntemista edelleen. Mieluummin sinä luet Jumalan sanaa itse sen sijaan, että uskoisit ihmisten antamiin mielipiteisiin. Täällä teemme parhaamme jakaaksemme Jesua Kristusina evankeliumia vähintään 43 suurimmalla kielellä. Lähes jokaisessa videossa kerromme Raamatun kautta, että Jesua Kristusina on Jumala ja vapahtaja. Kaikkien tämän kanavan tutkimusten kääntäminen vie aikaa, joten pyydän, että jos osaat englantia, katso englanninkieliset videot saadaksesi lisätietoja Jesua Kristusina. Ota myös huomioon, että YouTube kääntää tekstitykset automaattisesti useille kielille, jos siirryt katsomasi videon asetusosioon. Se on kuvatekstien alla. Toivottavasti YouTube tukee kieltäsi kääntämistä varten. Toivon, että Jumalan Pyhä Henki avaa mielesi, sielusi ja henkesi korvat ja silmät, jotta voit hyväksyä Jesua Kristusina Jumalana ja vapahtajana. Jos ei Jumalan Pyhä Henki paljasta sinulle, kuka Jesua Kristusina on, niin kukaan ei voi paljastaa sinulle, mitä vain Jumalan Pyhä Henki voi tehdä. Jumalan Pyhä Henki paljastaa tämän myös sinulle arvokkaan kirjoitetun Jumalan sanan kautta. Tehtävämme on myös, että kun olet hyväksynyt Jesua Kristusina Jumalaksi ja vapahtajaksi, sinut kastetaan ja sinusta tulee Jumalamme ja vapahtajamme Jesua Kristusina tietoinen opetuslapsi. Jumalan sana vastaa selvästi moniin kysymyksiimme Jumalasta ja Raamatun monimutkaisista aiheista. Jumala on äärimmäisen monimutkainen, koska hän on ääretön. Toivon, että näissä tutkimuksissa opit vain vähän kerrallaan Jumalan monimutkaisuudesta. Jesua Kristusina on erittäin monimutkainen, joten sinulla ei ole aavistustakaan. Tänään meidän on opittava Jumalan sana ja toivottavasti sielusi, henkesi ja mielesi voivat nähdä vain pienen silmäyksen hänen äärettömästä luonnostaan. Tämä on yksi monista videoista hänen moniulotteisesta Infinite Glorysta. Katsokaamme tänään, mitä Jesua Kristusina sanoi olevansa Jumala itse. Pysy siis kuulolla. Kävelkäämme tällä matkalla yhdessä saadaksemme lisätietoja Jesua Kristuksesta ja hänen monimutkaisesta, moniulotteisesta ja äärettömästä luonnostaan ja kirkkaudestaan. Tervetuloa takaisin. Haluan kiittää kaikkia ihania Suomen ihmisiä ja kaikkia suomen kieltä puhuvia kaikkialta maailmasta. Kiitos paljon kun katsoit tämän kanavan videoita. Koska valmistelemme tutkimuksia useilla kielillä, voimme käyttää Raamatun käännöstä kyseisen maan kielellä. Jos haluat, käytä valitsemaasi käännöstä omalla kielelläsi vertaillaksesi pyhiä kirjoituksia näissä tutkimuksissa. Jos uskot Jesua Kristusina, pyydän sinua toimimaan seuraavasti, käytä muutama sekunti aikaasi tilaamiseen ja tykkää videoista osoittaaksesi tuen tälle kanavalle. Auta minua saavuttamaan 1000 tilaajan tavoite mahdollisimman pian. Käytä tätä kanavaa myös lähettääksesi kommentteihin lyhyt todistus siitä, kuinka Jesua Kristusina on pelastanut sinut ja muuttanut elämäsi.
Todistuksesi on siunaukseksi joku muu, joka sen lukee, usko se. Me jaamme kanssasi Jumalan sanaa, jotta voisit kasvaa Jumalan sanassa. Samalla varoitan teitä opeista, jotka ovat vastoin Jumalan sanaa. Opetamme sinulle yksilöistä, ryhmistä tai uskomuksista, jotka ovat mielestämme Jumalan sanan vastaisia. Elämme suuren petoksen aikoja, joten on tärkeää, että perustamme on Jumalan sana ja että Pyhä Henki johdattaa meitä tulemaan sellaisiksi opetuslapsiksi kuin Jesua Kristusina haluaa meidän olevan. Jesua Kristusina sanoi niin kuin on kirjoitettu. Matteus 28, jakeet 19–20. Kirkkoraamattu 1933–38. 19 Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen 20 ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssamme joka päivä maailman loppuun asti. Niille, joita Jumalan henki ohjaa tietämään enemmän Yesuasta Kristuksesta, haluan kertoa teille, että yksi tärkeimmistä asioista, jotka sinun pitäisi tietää, on se, että Jesua Kristusina sanoi olevansa itse Jumala. Kyllä hän sanoi sen. Kuunnelkaamme, mitä Jesua Kristusina omin sanoin sanoo olevansa Jumala itse. Se on niin selvästi kirjoitettu Jumalan sanaan, mutta ihmiset ajattelevat, että heidän mielipiteensä ovat tärkeämpiä kuin sanat suoraan Jesua Kristusina. Kuunnelkaamme, mitä Jesua Kristusina sanoi. Ilmestyskirjan 21, jae 6. Arameankielisestä raamatusta selkeällä englanniksi. Ja hän sanoi minulle, ne on tehty. Olen Alaf ja minä olen Tau, alkuperä ja täyttymä. Annan janoisille elämän vettä lähteestä veloituksetta. Ilmestyskirjan 21 jakeet 7–8. Kirkkoraamattu 1933–38. 7 joka voittaa on tämän perivä, ja minä olen oleva hänen Jumalansa, ja hän on oleva minun poikani. 8 mutta pelkurien ja epäuskoisten ja saastaisten ja murhaajien ja huorintekijäin ja velhojen ja epäjumalan palvelijain ja kaikkien valhettelijain osa on oleva siinä järvessä, joka tulta ja tulikiveä palaa, tämä on toinen kuolema. Kuuntele nyt uudestaan. Näin sanoi Jesua Kristusina. Minä olen hänen Jumalansa ja hän on minun poikani. Kunnia Jumalalle. Jesua Kristusina todistus on enemmän kuin tarpeeksi. Mitään tai ketään ei ole luotu korkeammalla todistuksella itse Jumalasta, Jesua Kristusina. Lisäksi hän ilmaisee meille äärettömyytensä, kun hän sanoo olevansa alkuperä ja täyttymys. Jesua Kristusina on alku ja täyttymys äärettömyyteen. Tutkimme täällä lähitulevaisuudessa, kuinka Jesua Kristusina on ääretön Jumala. Epäuskovilla ei ole uskoa Jumalaan, koska he eivät todellakaan usko, että mikään ei ole mahdotonta, mitä Jumala voi tehdä. Jumala oli täällä ihmisen muodossa yli 2000 vuotta sitten. Jumala otti ihmismuodon, jonka tunnemme Jesua Kristusina. Mikä on mahdotonta ihmiselle, ei ole mahdotonta Jumalalle. Jos et usko siihen, mitä on kirjoitettu, että Jesua Kristusina puhui, on suuri mahdollisuus, että et kuulu hänelle. Kirjoitettu. Johannes 10 kello 26–28. Kirkkoraamattu 1933–38. 26 Mutta te ette usko, sillä te ette ole minun lampaitani. 27 Minun lampaani kuulevat minun ääntäni, ja minä tunnen ne, ja ne seuraavat minua. 28 Ja minä annan heille iankaikkisen elämän, ja he eivät ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Monet aloittivat kristityinä ja ovat nyt osa ryhmiä, jotka uskovat, että Jesua Kristusina ei ole lihassa ilmennyt Jumala. Luopio on joku, joka käänsi selkänsä Jesua Kristusina eikä enää usko hänen sanoihinsa. Kuten Raamattuun on kirjoitettu. Tämä löytyy osoitteesta. Johannes 6 jakeet 64–66. Kirkkoraamattu
1933:38. 64 Mutta teissä on muutamia, jotka eivät usko. Sillä Jeesus tiesi alusta asti, ketkä ne olivat, jotka eivät uskoneet, ja kuka se oli, joka oli kavaltava hänet. 65 Ja hän sanoi, sen tähden minä olen sanonut teille, ettei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei minun isäni sitä hänelle anna. 66 Tämän tähden monet hänen opetuslapsistaan vetäytyivät pois eivätkä enää vaeltaneet hänen kanssansa. Kunnia Jumalalle! Kuten näette Jeesuan sanat, Kristusina voi näyttää meille, kuka todella seuraa häntä, ja näyttää meille ne, jotka torjuvat hänen sanansa eivätkä enää kulje hänen kanssaan. Huomaa luku 666 jakeessa 1, kun näet luvun 6 ja jakeen 66. Katsokaa mitä kirjoitukset sanovat, että nämä ihmiset vaelsivat Jeesua Kristusina kanssa, mutta koska he eivät uskoneet hänen sanoihinsa, he eivät enää vaeltaneet hänen kanssaan. On mielenkiintoista, että luopio voidaan yhdistää paholaisen järjestelmään, koska luopiot mainitaan luvun 6 jakeessa 66. Myöskään kaikki ne, jotka eivät usko Jeesua Kristusina sanoihin, eivät ymmärrä, että heidän tuomionsa hetkellä Jeesua Kristusina sanat tuomitsevat heidät. Jeesua Kristusina sanoi niin kuin on kirjoitettu. Johannes 12 jae 48. Kirkkoraamattu 1933:38. 48 Joka katsoo minut ylen eikä ota vastaan minun sanojani, hänellä on tuomitsijansa, se sana, jonka minä olen puhunut, se on tuomitseva hänet viimeisenä päivänä. Jos tämä opetus on siunannut sinua ja pidät tästä videosta, tilaa ja tykkää tämän kanavan videoista. Jos Pyhä Henki on johtanut sinut uskomaan Yeshuan Kristukseen, älä tuhlaa aikaa ja hyväksy Jeesua Kristusina Jumalaksesi ja vapahtajaksesi. Mitä enemmän kuuntelet Jumalan sanaa, sitä enemmän uskoa saat. Ne, jotka eivät ole Jumalasta, kääntyvät pois Jumalan sanasta. Ne, jotka ovat Jumalasta, kuuntelevat Jumalan sanaa. Jeesua Kristusina sanoi. Johannes 8 jae 47. Kirkkoraamattu 1933:38. 47 Joka on Jumalasta, se kuulee Jumalan sanat. Sen tähden te ette kuule, koska ette ole Jumalasta. Anna Jeesua Kristusina näinä vaikeina aikoina antaa sinulle lepoa ja rauhaa tietäen, että annat elämäsi hänen käsiinsä ja hän antaa sinulle iankaikkisen elämän. Jos haluat hyväksyä Jeesua Kristusina Jumalaksesi ja vapahtajaksesi, kerro siitä meille, niin rukoilemme mielellämme kanssasi pelastusta. Sinun ikuinen pelastuksesi on tärkeä. Jos uskot siihen, mitä olet tänään kuullut, niin kiitos Jumalalle elämästä, jonka hän on sinulle antanut, ja kiittää Jumalaa hänen kallisarvoisesta sanastaan. Jumalan henki johdatti teitä tänään kuulemaan hänen sanansa. Jumala pyytää sinua tunnustamaan suullasi, mitä sydämelläsi on. Puhu Jumalalle tällä hetkellä ja tee asiat kuntoon sinun ja Jumalan välillä. Älä odota huomista, sillä et ehkä ole silloin elossa. Kuuntele myös seuraavaa. Roomalaiskirje 10 jakeet 9-10. Kirkkoraamattu 1933:38. 9 Sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. 10 Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Jos olet valmis vastaanottamaan Jumalan ilmaisen pelastuksen lahjan, aloita rukouksesi ensin hyväksymällä, että olet syntinen ja olet tehnyt syntiä Jumalan edessä. Pyydä sitten Jumalaa antamaan sinulle kaikki syntisi anteeksi. Sitten kiitos Jumalalle Jeesua Kristusina ja hänen kuolemastaan meidän puolestamme. Pyydä Jumalaa antamaan sinulle ilmaisen pelastuksen lahjansa. Tunnusta sitten suullasi, mitä uskot sydämessäsi, että hän kuoli puolestasi ja että hän nousi kuolleiden joukosta. Lopuksi pyydä Yeshua Kristusta antamaan sinulle iankaikkinen elämä ja pyydä häntä kirjoittamaan nimesi elämän kirjaan.
Kiitä Jumalaa kaikesta ja sano hänelle kaikki muu, mitä sinulla on mielessäsi ja sydämessäsi. Seuraava askel on mennä kasteelle ja tulla Jesua Kristusina opetuslapseksi. Tämän sarjan seuraavassa tutkimuksessa jaamme rukouksen niiden puolesta, jotka haluavat saada rukouksen johdatuksen saadakseen Jumalan ilmaisen pelastuksen lahjan. Jumala siunatkoon sinua ja läheisiäsi.